Terve taas, meidän kuuntelija-armeijat, Indagatus Futucast. En meidän kuuntelijakunta mikään armeija on, mutta en tiedä mikä termi toi oli. Toivottavasti niistä ei koskaan tuukaan mitään armeijaa. Meidän kuuntelijakunta, miljardit kuuntelijat, ehkä tulevaisuudessa, menneisyydessä, kuka tietää. Mä oon vähän, mä en oo enää käheä. Mä en tiedä huomaaks mun äänestä, mä en oo enää käheä. Mä olin viime viikolla vähän, mutta mä oon yhtä niin pihalla. Mä en nukkunut varmaan viikonloppuna yhtään, kun se matsi tuli, se Mayweather-McGregor, mikä muuten tulee olla tosi ajankohtainen viittaus silloin, kun tämä jakso tulee ulos. Joskus lokakuussa, ja jos joku kuuntelee tätä 4 vuoden päästä, ja mun piti todeta, että sä et ole kähe enää, mutta yhtälaisen heikko avaus taas. Kiitos. Joo, kiitos. Joo. Erittäin vahvalla. Mä A-matskulla mä aina aloitan nämä jaksot. Mutta meillä on vieraana tällä kertaa Esko Valtaoja, ja tämä on tervetuloa ensiksi. Kiitos. Ja kiitos, että olette täällä. Tosi iso kunnia. Ja mulla on ollut, siis tuntuu, että mä oon ottanut lomaa maailmankaikkeudesta niin kuin monta viikkoa nyt tämän matsin takia, koska se on ollut ainoa, niin kuin se on ollut semmoinen äänitorvena mun päässä jo aina. Ihan sama, mitä mä oon ajatellut, niin se on aina tullut esille. Ja nyt vihdoinkin se on ohi, ja mä pääsin miettimään niin kuin oikeita asioita. Sulla, Esko, on tulossa uusi kirja kohta ulos. Kyllä, joo, Turun kirjamies sulle pitäisi saada ulos. Tuossa viikonloppu meni justiin niin kuin sitä viimeistä oikovedosta ladontaa tarkastellessa ja viimeisiä pieniä viilauksia. No niin, haluatko sä vähän pohjustaa, että mistä tällä kertaa niin kirja kertoo? No tämä on vähän niin kuin yleensäkin, niin mä en oikein osaa suunnitella mitään, enkä muuta. Mulla vaan alitajunta aina putkahtaa esiin ja ehdottaa, että teepäs tämmöistä ja tämmöistä. Ja tällä kertaa se putkahti esiin ja ehdottaa, että mä kirjoittaisin kirjan nimeltä Ikuisuus, joka sitten, kun kustantaja vähän googlaili ja todesi, että ikuisuus hakusana vie aina vaan pelkästään kuoli-ilmoituksista, tuli sitten kohti ikuisuutta. Ja se on sitten tuolla Turun kirjamessuilla lokakuun alussa, niin kuin perinteiseen tapaan julkistetaan. Eikö se siihen ehdi? No niin, just niin. Eli se suunnilleen samaan aikoihin sitten kuin tämä jakso. Niin se on sitten se ajankohtainen viittaus, jolla me ei olisi pitänyt aloittaa. Okei, mutta me ajateltiin, jos mä oon käsittänyt oikein, niin se kirja käsittää kuitenkin nimenomaan tulevaisuutta, joka on myös tämän podcastin teema. Niin meitä kiinnostaisi kuulla totta kai nyt, että minkälaisia teemoja sä tässä isossa mittakaavassa oot lähtenyt nostaa esille siitä ja siinä sun kirjassa, ja ehkä me voitaisiin niistä vähän keskustella tänään. Mm-hmm. Sopii mainiosti. Yes. Eli missä sinne lähtökohta on? No sanotaan, se lähtökohta on juuri, niin kuin mulla on hyvin paljon muussakin, kun mä kirjoitan ja pidän esitelmiä ja muita, on just tässä sanotaan, että meillä on monia ajatusharhoja, joista me yleensä siellä olisi tietoisia. Yksi on se, että me katsotaan yleensä maailmaa musta ja aurinkolasien läpi, ettei se kumma, ettei sitä valoa missään näe. Me synkistellään kaikkea, me annetaan tällainen lyhyen tähtäimen pienten huonojen uutisten, vastoinkäymisten, katastrofien niin kuin sokaista itsemme ja unohdetaan se, että mitä niin kuin pitkässä mittakaavassa tapahtuu. Et mä oon lähes oikeastaan se ajan, mitä nyt oon kirjoittanut jo ollut julkisuudessa, niin koettanut muistuttaa tästä, kun katsotaan asioita pidemmältä, laajemmalta mittakaavalta, alkaa näyttää hyvin, hyvin erilaisilta. Ja tämä nyt on sitten, mä oon kirjoittanut tuossa, onko sitten jo 15 vuotta melkein, niin tämmöisen avoin tiekirja, jossa mä katsoin tulevaisuuteen, mutta nyt mä koitin katsoa sitten vähän niin kuin laajemmalti. Eli tämmöinen seuraavat 100 vuotta on aika pieni pätkä, jos ajatellaan, että tässä on 1000 miljoonaa vuotta vielä ennen kuin aurinko tekee meistä selvän. Ja jos homo sapiens on ihan vaan tämmöinen tavallinen keskivertoeliölaji, niin silloin mekin eletään 5 miljoonaa vuotta, mikä näyttää olevan semmoinen fossiiliaineiston perusteella keskeinen, niin siinä sitten ihmiset, jotka täällä nyt sitten pohtivat, että onko tämä meidän viimeinen vuosisatamme tai tuleeko maailmanloppu 10 vuoden päästä tai muuta, niin ne on jo sortuneet tähän ajatusharhaan, että katsotaan vaan aivan pikkuriikkisessä vinkkelissä ajassa se, mitä tapahtuu, mitä on tapahtunut, ja silloin menetetään kokonaan se suuri mittakaava, mistä todella tullaan, missä todella ollaan ja mihin mahdollisesti tai todennäköisesti ollaan menossa. Se on niin kuin se, mitä mä koitan avata tässä kirjassa. Ja sulla on viime vuosina varmaan koko elämässä ollut sellainen niin ajatus, mistä sä oot muistuttanut ihmisiä, just tämä, että maailma on menossa parempaan suuntaan koko ajan, vaikka me keskitytään näihin katastrofeihin ja ilmaston lämpenemiseen, mitä ikinä meillä nyt onkaan maailmassa tällä hetkellä.
Ja, mutta tässä niin kuin tämä suuri kuva on ollut hyvä ja suuri käydä. Mutta eikö se kuitenkin loppujen lopuksi, vaikka tämä on totta, se on hyvä muistuttaa ihmisiä tästä totta kai. Mutta eikö se kuitenkin tämä, mä tiedän ainakin stand-upista silloin, kun mä teen niin kuin aktiivisesti keikkoja vielä, niin vaikka kaikki muu nauro, niin jos siellä oli se yksi tyyppi yleisössä, joka ei nauranut ja myrtsi ilmeen ja niin kuin piti kädet ristissä, niin se oli se, joka jäi mieleen ja se sai mut niin kuin kirjoittamaan lisää. Se oli oikeastaan se energia, joka vei mua eteenpäin. Se niin kuin sai mut parantamaan omaa. Ja eikö se ole sama ihmiskunnallakin, että niin kuin, ne on nämä pienet virheet, että niihin tämmöinen vähän niin kuin ylenpalttinen keskittyminen saa ihmiset... Kyllä, tietenkin se on hyvin luonnollista, että meillähän koko ajan niin kuin aisteihin tulvii mieletön määrä tietoa täälläkin, kun me istutaan nyt täällä äänityshuoneessa. Ja siinä on moninkertaiset sitten sensorit välissä, niin kuin sitä lopulta hyvin, hyvin pieni osa tulee meidän aivoihin. Ja siinäkin on ihan tarpeeksi käsittelemistä, että emme voida huomata kaikkea, kiinnittää huomiota kaikkeen. Ja tietysti se, mihin sitä ennen kaikkea kannattaa kiinnittää huomiota, jos on joku potentiaalinen uhka tai vaara, olisi nyt just tässä välittömästi, taikka sitten tuolla voi ajatella, kuvitella, että ehkäpä tuolla pensaikossa rapiseekin leijona, eikä pelkästään tuuli. Mm. Että se on niin kuin evoluution kannalta hyvin ymmärrettävä, että me kiinnitetään huomioon nimenomaan siihen, joka on joko todellinen tai potentiaalinen vaara, ja vielä mieluummin niin päin, että sitten suurennellaan sitä vaaraa, eikä pienennellä. Mm. Mutta se on tärkeää olla niin kuin tietoinen tästä, että sitten kun aletaan todella pohtia esimerkiksi maailmaa, että mikä on maailman tilaa, mitkä on ne haasteet, mitkä on ne mahdollisuudet, niin silloin meidän pitäisi just saada sitten ne mustat reibanit kurkistettua sieltä alta, että nähtäisiin maailma ei positiivisena, vaan realistisena. Että mä aina niin kun koetan korostaa sitä, että mä en ole suinkaan mikään positiivisen ajattelu, apostoli tällä du-du, kaikki menee hienosti, vaan mä koitan hakata ihmisiä faktoilla, tilastoilla ja muilla päähän, ja että katsokaas nyt, tämä on se todellinen tilanne, tätä me on saatu jo aikaan, tässä mennään. Ja siinä juuri on tavallaan meidän yhteinen vihollisemme on tämä media, tai se media on vihollinen, media tarjoaa meille juuri sitä, mitä me halutaan, mitä kauheimpia, huonompia, yllättävimpiä uutisia, sitä varmemmin me ryhdytään R-kioskille ostamaan iltapäivälehti tai televisioittajareen naulinuta. Ja se sitten niin kovin helposti sokaisee ihan tutkitusti meiltä kaikilta sen, että mitä maailmassa todella on tekeillä. Joo. Niin. Mikä on se... Jos katsotaan pitkällä, vaikka lyhyelläkin mittakaavalla, ne on kaksi eri kysymystä, se eteenpäin vievä, en tiedä, voiko sanoa voima, mutta tämmöinen viesti tai vaistot tai periaatteet. Onko ihmisen evoluutio vielä niin kuin puhtaasti tämmöistä evolutiivista esimerkiksi halujen tyydyttämistä niin kuin pitkällä tähtäimellä? Mikä mieltä vie eteenpäin? No siitä on, mä itse asiassa puhun tästäkin tuossa siinä kirjassani, täytyy tätä häpeämätöntä piilomainontaa pistää joka väliin. Tämä on tämmöinen Jan Morris, Why the West Rules, ennen erinomainen pullo ja 700-sivuinen kirja, jossa hän on niin kuin tutkinut tätä, että esimerkiksi, että miksikä se nyt oli Eurooppa eikä Kiina ja mitä todella tapahtui tässä vuosituhansien mittaan, mitenkä yhteiskunnat on nousseet ja sortuneet. Ja hän ottaa siinä niin kuin punaiseksi langaksi tämmöinen, mitä hän sanoo sitten Heinleinin säännöksi. Tämä yksi näistä tieteiskirjallisuuden kolmesta suurista klassikosta, Asimov, Clarke ja Heinlein. Heinlein tuommoisessa todella surkeassa ja lukukelvottomassa myöhäiskirjassaan Time Enough for Love, niin siinä hänen ilmeisesti kuolematon sankarinsa Lazarus Long onnistuu päästään suustaan yhden kuolemattoman viisauden. Hän siinä selittää yhdelle jälkeläistä, että edistystä eivät saa aikaa varhain nousijat. Edistystä saavat aikaa laiskat miehet, jotka koettavat tehdä helpomman tavan tehdä asioita. Morris tässä kirjassaan laajentaa sitä, että edistystä saavat aikaiseksi laiskat, ahneet tai pelästyneet ihmiset, jotka yleensä eivät tiedä, mitä he ovat tekemässä, koittaessaan selvitä eteenpäin ja saada hommat sujumaan paremmin. Jep. Tämä on aina tämä innovaatisuus, aina on joku, joka keksii jotain uutta, siksi se hyvin suosittu ajatus, että historia kiertää kehää ja palaa samaan takaisin, ei mitään uutta auringon alla, taikka että se menee pomppuna, niin kuin vanha kun Oswald Spengler, ylös, alas, mikä siinäkään ei ole mitään uutta, niin se on jo lähtökohtaisesti mahdoton, koska me ollaan ihmisiä ja me keksitään aina jotain uutta. Ja kun kerran joku tieto, idea, innovaatio on tullut maailmaan, niin sitten on hyvin, hyvin hankala päästä eroon. Hmm. Ja se on pohjimmiltaan se, joka tätä maailmaakin muuttaa, joskus nopeammin, joskus hitaammin. Kyllä. Niin sä sanoit, että me syyllistytään liian helposti tämmöiseen lyhyt tähtäisen tai niin kuin ajattelun lyhyellä tähtäimellä ja me ollaan liian pessimistisiä. Me ollaan itsekin tässä podcastissa varmaan aika monta kertaa jo syyllistytty tämmöiseen dystooppiseen kaavaan ja ajatteluun, missä me ollaan ajettu tätä niin kuin automatisaatiota ja robotisaatiota ja sen mahdollisesti
niin kuin tuomaa massatyöttömyyttä ja tämän tyylisiä asioita, niin olisi mielenkiintoista nyt kuulla mitä sä ajattelet tästä, jos sä kuitenkin oot vielä sitä mieltä, että niin kuin pitkällä tähtäimellä niin asiat on erittäin hyvin, niin mikä on niin kuin vasta-argumentti tälle niin kuin teorialle, jota kuitenkin aika laajasti tällä hetkellä esitetään? No, tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että lyhyen tähtäimen ja pitkän tähtäimen ongelmat ja ratkaisut ovat usein hyvin erilaisia, eli haasteet myöskin. Et lyhyellä tähtäimellä, jos pääsin tämmöisen niin kuin yleisen esimerkkiä palaa sitten näihin robotteihin, niin lyhyellä tähtäimellä, jos on tipahtanut veteen, kannattaa alkaa huitoon kaikilla raajoilla, että saa sen pään vedenpinnan yläpuolelle. Muuten ei yhtään mistään tule yhtään mitään. Mutta pitkällä tähtäimellä täytyy alkaa katsoa, että missä se vene tai ranta on ja lähteä uimaan sinne päin, koska muuten ei tule yhtään mistään mitään. Eli se on juuri se pitkä tähtäin, mitä mä korostan, kun katsotaan vaikkapa 100 vuoden mittakaavassa, ettei mennä ihan niin kuin käsityskyvyn tuolle puolelle, niin 100 vuoden mittakaavassa ne haasteet, tavoitteet on aivan eri kuin mitä juuri nyt ja tällä hetkellä. Sillä lailla, jos tullaan esimerkiksi tähän nyt sitten, tällä hetkellä tietysti meillä on ongelmana tämä työttömyys, syrjäytyminen, mistä löytyy kaikille työtä, miten saadaan nostettua työllisyysastetta, oliko se nyt 69-72% vai mitä ne oli, niin, ja kaikki tällainen. Ja myöskin se, että miten tästä tämä tuleva robotit, automatisaatio, tekoäly niin edelleen, miten ne vaikuttaa tähän tulevaisuuden kuvaan. Nämä on tietysti kaikki ne olennaisia kysymyksiä, kaikki ne pitää jollakin lailla selvittää, eikä tavoin jättää omaa onnensa nojaa. Mutta oleellista muistaa myöskin välillä sitä pitkää tähtäintä. Eli mennään tuonne 100 vuoden tai 1000 vuoden päähän tulevaisuuteen. On ihan realistista kysyä, että tehdäänkö me enää ollenkaan työtä, ainakaan rehellistä työtä siinä mielessä, kun mun isoäitini se ymmärsi. Koska koneet tekevät sen, automaatio tekee. Tämähän on jo nyt, mitä on tapahtunut. Että tekää siinä olisi istuneet 100 vuotta sitten toista tuolla pellolla heinää tekemässä. Kyllä. Nyt siellä on yksi mies, että se torja, että voittaisi sitten täällä olla ja usmuilla. Mutta sekin tekisi ihan hyvä välillä olla sillä pellolla enemmän ihan varmasti. Ehkäpä, mutta kyllä ne varmaan ottaa sinne sitten tota. Mut toi on siis... Joo, mitä usmuilla on, kyllä jos ollaan rehellisiä. Joo, tämä on kylmämpää. Mutta siis tuossa on helppo olla totta kai samaa mieltä. Mutta sitten se totta kai, mitä, ja me ollaan puhuttu paljon tästä, että mikä on se nettoefekti tavallaan se, että sitten kun mennään sen siirtymävaiheen yli ja niin kuin mikään ei välttämättä maksa, koska ollaan automatisoitu ja työtä ei varmaan tarvita, niin se on lopputuloksena hyvä. Ja niin kuin Sixten Korkmankin sanoi, että jos ihmiset voi tehdä 4 päivästä työpäivää, niin on se nyt ihme ja kumma, jos se on hyvä asia. Mutta vieläkin, niin kuitenkin, ja tämä on ehkä tätä nyt, että me liikaa fokusoidaan tämän lyhyt niin kuin aikaisiin ongelmiin, mutta kuitenkin se siirtymävaihe on pelottava, ja se voi pahimmassa tapauksessa kuitenkin kestää vuosikymmeniä, jolloin meillä on tämmöinen niin kuin riski kuitenkin, niin kuin, joka voi johtaa sotiin tai sisällissotiin ja niin kuin isoon ongelmaan. Ja se ei kuitenkaan ongelma, mitä varmaan voi niin kuin, noin vaan niin kuin, tavallaan, niin kuin, tai sitä ei voi syrjättää ongelmana, että se on aito ongelma kuitenkin, vaikka se onkin lyhytaikainen. Kyllä joo, tietysti tämä lyhyt tähtäin, en mä sitä mitenkään väheksy, jos mä tipun veteen, niin kyllä mä huitoon siinä sitten niillä raajoilla, niin siinä kuin kuka tahansa muu. Mutta juuri se pitempi tähtäin muistuttaa meitä siitä, että monet ne tarjotut ratkaisut eivät ole muuta kuin ne on joko vääriä ratkaisuja tai ohimeneviä tai näennäisratkaisuja. Eli esimerkiksi on esitetty ihan vakavissa, että meidän pitäisi niin kuin luopua tästä näiden robottien keinoäly ja muun kehittelemisestä sitten... Luin tässä juuri, oliko se nyt Turun Sanomien uuden vuoden haastattelu, jossa oliko se nyt sitten Aktian pääekonomisti selitti, kuinka meidän pitäisi pyrkiä luomaan Suomi, jossa naiset synnyttäisi enemmän lapsia ja miehet tekisi enemmän työtä. No varmaan se olisi hyvin lyhyellä tähtäimellä, voisi joitakin meidän ongelmia ratkaista, mutta on helppo nähdä, että eihän tämä ole se tulevaisuus, minne me haluamme ja minne me yritämme olla menossa. Eli selvästikin, jos me katsotaan pitkän tähtäimen tulevaisuus, niin kuin sanot, niin mitä vähemmän työtä, ainakin semmoista niin sanottua pakkotyötä, tuskin mistä kuka haluaa tehtaaseen liukuhihnalle 3 vuorotyöhön jonnekin, jos vaihtoehtoja on, jos vähemmälläkin selviää. Selvästikin se pitkän tähtäimen tulevaisuus, että niin kuin jo vanha kunnon Karl Marx pohti tuolla muistikirjoissaan, tämä kommunistinen utopia ei se suinkaan perustunut siihen työväenluokan diktatuuriin ja vallankumouksiin, se on se, mikä kaikki muistaa, vaan Marxkin pohti 1800-luvun teollistuneessa Englannissa, että se on koneet ja automaatiot, jotka lopulta vapauttavat meidät, antavat meille tämän tämmöisen runsauden, vapauden ja niin edelleen.
Mutta sinne mennessä on tietenkin sitten nämä ongelmat, ja ne on juuri niitä, minkä vuoksi pitäisi olla, meidän pitäisi olla kaikkien tietoinen, tietää enemmän asioita, miettiä enemmän, ei sitoutua näihin vanhoihin ajatuskulkuihin, ideologioihin ja muihin. Jos me mennään sinne 1800-luvun Englantiin, historia on aina sitä mukava, että sieltä voi ottaa näitä esimerkkejä. Jos ei meillä olisi ollut tätä teollista vallankumousta ja niin edelleen, niin siellä me oltaisiin edelleenkin siellä pelloillista tekemässä työtä. Kuoltaisiin nälkää, niin kuin Suomessakin kuoltiin 100 vuotta sitten. Oltaisiin siinä kurjassa vanhassa maailmassa. Mutta toisaalta sitten on myöskin sanottu, että missään Euroopan historian aikana ihmisillä ei ollut yhtä kurjat oltavat kuin työväenluokalla ja köyhillä siellä teollistuneessa Englannissa 1800-luvun alkupuolella. Sieltähän se marxismi ja työväenliike sitten kanssa ponnistivat. Sitä voitaisiin katsoa myöskin ja ottaa oppia siitä oikeudenmukaisuudesta, sen hyvän, mitä sitten vaikkapa tämä koneet ja automaatio tuottavat robotit, että miten se saadaan jaettua kaikille, että siinä kukaan ei jää osattomaksi, tai vielä enemmän, että kukaan ei sitten kuristu ja kärsi, koska lisää vaurauttahan siinä on tulossa, ja vaurauden ja vapauden kasvu on juuri se tavoite, eikä nostaa sulle ja mulle, vaan meille kaikille, ja niin kuin vanha kunnon Rawls tässä oikeudenmukaisuusteoriassaan korosti, niin se kultakriteeri on se, että miten ne kaikkein huonommassa asemassa olevat pärjäävät. Eli se pitää koko ajan pitää siinä esillä, kun sitten pohditaan tätä vaikkapa automaatiota ja mitenkä sitten tämä tuleva koneiden aika. Niin, Rawlsilla oli tämä, eikö mun lempiitä tämmöisen ajatusleikkeen, tämä veil of ignorance? Tietämättömyyden verho, kyllä. Että ei tiedä, että mihinkä rooliin siinä yhteiskunnassa jotain suunnittelee, niin päätyy. Se tekisi hyvää, en nyt sano mitään nimiä, mutta aika monelle suomalaiselle poliitikolle ja talousprofessorille. Me voidaan vaan sanoa nimiä. Mutta jos mä en ole vaikka tässä haukkuun Nalle Wahlroosia, niin sitten ehkä jostakaan mun kirjaani, että mä semmoiseen sorru. No mutta Nalle nyt ei ehkä, olisiko se muuten kaustunut sekin? Ehkä Nalle on varmaan tähtitietelefoni. Enpä tiedä, en ole koskaan tavannut. Voidaan kysyä muutaman jakson päästä. Kysytään, tai mainostetaan. Lähetetään terveisiä ja tuodaan kirja. Tää luvataan nyt melkein live-lähetyksessä. Mutta mä voisin vielä tähän niin kuvasta, että se tietenkin sitten, se on niin kuin asiantuntijoiden tehtävä, enhän mä oon mikään herran aika, mä oon eläkkäällä oleva tähtitieteilijä, mitä mä tiedän, niin miten työmarkkina pitäisi järjestää ja muuta. Ainoa, mitä mä voin muistuttaa, että tällä katsokaa niin pitkällä tähtäimellä, muistakaa, mikä on se varsinainen päämäärä. Mitenkä sitten, musta tuntuu itsestään selvältä, että kyllä me mennään siihen kansalaispalkkaan, että se, että jokainen voi elää tekemättä työtä, niin hullutako se nyt kuulostaakin, mun isoäitini olisi puskahtanut räkänauruun sen kuullessaan. Mutta sehän se on se, minne me ollaan menossa. Ja en mä oikein näe mitään muutakaan järkevää tai mahdollista päämäärää. Sitten asiantuntijat miettikö, että miten me saadaan nämä siirtymävaiheet ja muut tehtyä. Me ei voida perua asioita, niin kuin niin moni hyvää tarkoittava ihminen ajattelee. Että sinne takaisin luontoon, luomuviljely, luomuperunat ja punainen tupa ja kaikki on hyvin. Ei ole ilkeitä robotteja eikä muita. Eipä toisaalta myöskään leikkuupuimureita. Niin, mutta se on kyllä, tätä ratkaisua esitetään ahkerasti ja se on varmaan se ratkaisu jossain muodossa, joka on ainoa tapa, joka saa tämän homman menemään sitten semmoinen yhteen. Ja siis se on positiivisuuden kannalta, niin toi ajattelumaailma on erittäin terve, ja se on hyvä, että siitä muistutetaan. Ja itse, niin kuin mä sanoin, me sorrutaan liikaa myös siihen. Mutta siinä on mun mielestä mielenkiintoinen seikka, aina kun puhutaan pitkästä tähtäimestä, koska siinä on aina erikseen muistuttelua. Ja tuntuu, että ihmiselle on pitkällä tähtäimellä ajattelu vaikeaa, varmaan tämän evolutiivisen syyden takia, että totta kai se on oleellisempi uhka se tiikeri siellä puskassa, kuin että missä heimo on 20 vuoden kuluttua. Se on hyvin luonnollista, niin kuin semmoisia me ollaan. Niin miten ihmisen, onko sulla optimistinen näky ihmisestä sitä, että pystyykö ihminen tämmöiseen niin kollektiiviseen pitkällä tähtäimellä katsomiseen? No taaskin sanotaan, mä en ole niin kuin sillä lailla luonnostani mikään optimisti. Mun pieni nurkassa rapiseva synkistelijä, niin kuin vaimo voi todistaa. Mitä faktat sanoo? Katsotaan niin kuin tätä menneisyyttä, mistä me tultiin ja mihin saakka me on päästy. Niin oikeastaan kaikki käyrät, millä me voidaan mitata tätä ihmisen maailmaa, ihmisen elämää, oli kyse vaikka demokratian määrästä, henkilökohtaisesta valinnanvapaudesta, terveydestä, turvallisuudesta, vauraudesta. Kaikkialla siellä on, ainakin teollisesta vallankumouksesta saakka ja monessa tapauksessa aikaisemminkin, niin ne käyrät on mennyt oikeaan suuntaan. Inhimillisen kehityksen indeksit nousee. Me muistetaan viime vuosisadasta vaan nämä pahimmat mokaat, maailmansodat ja muut, eikä muisteta sitä suunnatonta ihmisen elämän paranemista, mitä on tapahtunut sitten mun isoäitini ajoista mun aikoihini. Se antaa mulle niin kuin luottamusta siihen, että miksikä se nyt just sitten loppuu.
pois. Niin. Että kaikki nämä, tietenkin se on, että mennyt tuotto ei ole tai tulevasta tuotosta, niin kuin sijoitusrahastojen pitää aina muistuttaa siellä pienellä brändillä. Ei tietenkään ihmiskunnan menneisyys ole tai tulevasta, mutta kun katsotaan, mihin me on menty tässä nyt, esimerkiksi kuinka huonosti sodilla ja väkivallalla menee, kuinka ne on täysin romahtaneet, kun katsotaan vähän pitemmässä mittakaavassa kuin tämän aamun huonoja uutisia. Niin tai nälänhädällä myös. Tai nälänhädällä myöskin, että ei, maailmassaan tuotetaan nyt riittävästi ruokaa, se on enemmänkin tämmöinen sitten sanotaan niin kuin poliittis-yhteiskunnallinen ongelma, kun se, että sitä ruokaa ei riittäisi. Niin kuin vielä 70-luvulla pidettiin ihan faktana, että me kuollaan nälkään, koska tämä Malthusin katastrofi on nyt saavuttanut meidät. No eipä niin käynyt paremman tieteen, teknologian, kasvinjalostuksen ansiosta. Kerta toisensa jälkeen meillä on näitä maailmanloppuja tullut. Rooman klubin maailmanloppukin pitäisi olla nyt täydessä menossa, jos kaivatte esiin. Vuodelta 1972 taisi olla tämä kasvun rajat, niin siellä on näitä tietokone- ja tele- tai printerin sen ajan huipputeknologian madonlukuja. Jos siihen vedät vuoden 2017 ja katot, niin siinä se on vapaassa pudotuksessa koko maailma. Ainoa, mikä kasvaa, on enää saasteet. Ja... Niin. Onneksi me ollaan täällä bunkkerissa turvassa. Onneksi, joo. Ei, mutta se on, ja Noah Harari esimerkiksi myös kirjoissa ajaa tätä samaa ajatusmaailmaa. Kyllä, joo, tämä Sapiens, joka sitä uudempi. Homo Deus. Joo, sitä uudempaa en ole ehtinyt vielä lukea, joo. Piti tähän omaan keskittyä. Vahva suositus. Joo, Sapiens sen lui heti, kun se tuli. Joo, kyllä. Jos mietitään sun kirjaa vielä tarkemmin, niin miltä sun mielestä nyt, tai minkälaisia asioita sä poimit sieltä, miltä maailma näyttää 100 vuoden päältä, tai päästä, se on totta kai mahdoton niin kuin tarkkaan ennustaa, mutta minkälaisia ideoita ja teorioita sä tuot esille? No sanotaan sillä lailla, että mä taas jos ajattelen, että missä meidän pitäisi olla 100 vuoden päästä, että tehdään, ennustaminen on hankalaa, ei siinä kukaan onnistu, asiantuntijat kaikkein vähimmin, aina on housu kintuissa, kun tulee joku yllättävä talous tai poliittinen tai muu tapahtuma. Trumpi, Brexitti, pankkikriisi, mitä tahansa. Sopeutuminen on yleensä aina parempaa. Joo, kyllä. Mutta sitten semmoinen, mitä ei sille oikein suomalaista nimeäkään, backcasting, tai musta alkoi sanon taannustamiseksi, että pistetään todellisesti vaikka 100 vuoden päähän viiri, että tuolla meidän pitäisi olla tällaisessa maailmassa. Niin jos nyt ajatellaan sitten maailmaa 100 vuoden päästä, otetaan se lähtökohtaksi, että meidän pitäisi saada parempi, oikeudenmukaisempi maailma, eikä ainoastaan meille suomalaisille täällä muurien sisällä, jota erät niin innokkaasti rakentaa, vaan kaikille, koko maailmalle. Se on niin kuin ainoa mahdollinen tavoite, koska muuten me ei saada tämmöistä rauhallisempaa, vähemmän sotia, stabiilimpaa, oikeudenmukaisempaa, juuri Rawlsinkin mielessä niin kuin tavoiteltavaa maailmaa. Niin se tarkoittaisi sitä äärimmille yksinkertaistettuna. Maailman BKT-henkeä kohde on nyt keskimäärin 1/5 siitä, mitä Suomessa. Ja otetaan tavoite tämän alkaneen vuosisadan aikana. Meidän pitää maailman reaalinen vauraus 5-kertaistaa. Se on aivan erilainen tavoite kuin mitä yleensä tarjotaan näitä nollakasvuja tai jopa alaspäin menoa, juuri tätä lusmuilua, että millä lailla me maailma pelastettaisiin. Ja se on itse asiassa, mihin maailma on menossa. Tämä 2-3% korkoa korolle vuotuinen reaalikasvu, mikä on jatkunut jo hyvin pitkään maailmantaloudessa, johtaa juuri siihen. Mutta tämä ei ole se tulevaisuus, mistä kukaan puhuu. Niin. Kaikki puhuu lamoista, kaikki puhuu siitä, kuinka nyt se loppu, kuinka nuorisolla, hei teillä just nuoriso, kaikki on vähemmän ja kaikki on huonompi kuin mun sukupolvella, joka kulutti ja söi jo kaikki eväät ja tuhosi maailman muutenkin. Eli tämä on se tulevaisuus, vaurauden, vapauden, hyvinvoinnin, tasa-arvon tulevaisuus, joka ei ole mikään tämmöinen niin kuin skifihörö utoppinen haave, vaan se, mitä kohti me ihan mitattavasti selkeästi on oltu menossa jo pitkään. Joka ei tietenkään takaa sitä, että se toteutuisi, mutta joka takaa sen, että se on mahdollinen. Katsotaan, mä usein näytän, kun mä käyn puhumassa tällain yleisölle näistä, niin mä näytän tuolta runsaan 100 vuoden takaa tätä Jäänefeltin kuuluisaa kaskenraivaajat, oikeastaan raatajat rahanalaiset. Et siinä on onnellisia suomalaisia teille 100 vuoden takaa. Ne on onnellisia, koska niillä on työtä ja ruokaa. Sinä aikana, kun Suomessa vielä kuoltiin nälkää. Niin. Ja sitten mä näytän kuvaa tuolta Gaanasta, jossa sitten on kaskenraivaajia, siellä gaanalaiset nuoret, ne ei raivaa, ei naurita kaskea, vaan niin kuin myrkyllistä elektroniikkajätettä kerätäkseen sieltä ne arvometallit. Et siinä on sitten nykypäivän köyhä maailma. Tuolta se Suomi nousi 100 vuodessa, selkeästi tapahtunut fakta. Tuolta se loppumaailma voi nousta, pitää nousta ja pystyy nousemaan. Eli siinä on se tulevaisuus 100 vuoden päästä, jos äärimmilleen yksinkertaistaa maailma, jossa kaikki elää niin kuin me eletään Suomessa tänään.
Mutta onko tämä enemmän niin kuin allokaatio-ongelma kuin reaalisen kasvun ongelma? Se, että maailma kasvaa tai maailman BKT kasvaa, niin joo, mutta se ei kasva tasaisesti kuitenkaan. Ja onko tämä niin kuin enemmän sit siitä kiinni, että pystyykö, ja sä puhut oikeudenmukaisuudessa ja tasa-arvosta ja tämän tyylisistä asioista, niin vaatiiko se uusia mekanismeja kuitenkin, että tämä pystytään toteuttamaan? Että riittääkö absoluuttinen kasvu pelkästään? Se ei riitä, mutta sanotaan sillä lailla, että tämän kaiken meidän kasvun vaurauden takana se moottori, joka pyörähti liikkeelle joskus silloin teollisen vallankumouksen aikaa, oli juuri tämä koneet, muu kuin lihasvoima, höyrykoneet, sähkö, junat, joka sitten oli se Sampo, joka alkoi tätä vaurautta jauhamaan ja jonka ansiosta maailma ei ollutkaan enää nollasumma peliä. Koko maailmanhistoriahan oli siihen saakka, koska sitä vaurautta ei tullut mistään lisää, koska oli vain ihmiset, ihmisten voima ja sitten pikkusen lisiä siihen. Eli vanhaa hyvää aikaa, jos mä halusin jotain, se oli pakko ottaa sulta pois tyyliin, annakko lompsas vai onko pakko vetää turpiin ensin. Jos me haluttiin jotain, lähdetään verottaa savolaisia tai jotain muuta tai julistetaan sota. Ja siinähän se koko maailmanhistoria oli. Nollasumma peliä, jossa toisen voitto oli aina toisen tappio. Teollinen vallankumous, tiede, teknologia muutti tämän kaiken, mutta ei tietenkään yksinä. Siinä oli se toinen mahtava 1700-luvun keksintö. Ranskalaiset ei koskaan keksineet höyrykonetta, mutta ne keksi valistuksen, tietosanakirjan. Nämä Diderot, Alembert ja nämä ensyklopedistit, koko valistuksen aika, Rousseau, Voltaire, uudet keinot, uudet tavat, uudet vaatimukset, uusi yhteiskunta. Se, minkä lapsia me edelleenkin ollaan samalla lailla, kun me ollaan teollisen vallankumouksen lapsia. Ja tämän tieteen ja teknologian lisäksi, joka ylläpitää tätä kasvua ja siirtää sitä vielä aineellisesta aineettoman, koska meidän pitää pelastaa myös maapallo eikä ihminen, yhä vähemmällä aineella ja energialla yhä enemmän aikaan, niin sen lisäksi me tarvitaan myöskin aivan uusia ajatuksia juuri yhteiskunnasta, oikeudenmukaisuudesta, koko taloudesta, kaikesta, että mikä on oikein, mikä on väärin. Se tuntuu olemaan niin kuin yksi tämän, jos puhutaan niin ihan aatemaailmasta, niin tuntuu olevan tämän ajan yksi isoimpia kysymyksiä just, että minkälaisessa ajassa me eletään, koska jos mennään taaksepäin 1800-luvulle romantiikan aikaa tai sitten modernismisen jälkeen tai postmodernismin, oli helppo määritellä, minkälaisessa ajatusilmapiirissä me eletään. Mutta sekin tuntuu siltä, että tämä nykyaika on niin nopeaa, kaikki tapahtuu näin, ei oikeastaan pysty tarraamaan mihinkään. Ei pysty tarraamaan mihinkään arvoon, ei mihinkään ideologiaan, ei mihinkään periaatteeseen, ei mihinkään tämmöiseen, ei mihinkään pitkään tähtäimeen. Kaikki menee vaan niin nopeasti. Niin mä en tiedä, siis mä oon viime aikoina nuorilla tuntuu olevan niin lyhyt, mulla myös niin lyhyt niin kuin pinna, niin lyhyt tämmöinen niin kuin keskittymiskyky, että pitää tehdä joku teknologinen mullistus, että tämä pitkän tähtäimen niin kuin perspektiivi saataisiin niin kuin meille sisäistettyä. Mä voin näyttää sulle sen teknologisen mullistuksen. Niin, joo. Hetki. Kiitos. Mä tuun ehkä saamaan yöunia tämän jälkeen. Siinä. Se on tässä. Nokia on vanha kapula, jossa ei ole edes kameraa. Mulla ei ole mitään tarvetta ja mä en someta, mä en roiku verkossa, koska se sitten sokaisee, se vie kaiken ajan ja niin edelleen. Ja pyysit myöskin... Isak. Pyysin ja mä en halua hyväksyä tätä, mä luulen, että tämä on nimenomaan se vastaus. Oikeasti. Mutta noin niin kuin vähän vakavammin, niin se, miksi nyt tuntuu sieltä, että ennen vanhaa me elettiin, oli nämä suuret ajatukset, ideat, aikakaudet ja niin edelleen, niin se myöskin osoittaa itse asiassa sitä, jos katsoo sitä ihan toiselta kantilta, kuinka maailma on edistynyt ja kehittynyt. Nyt on muodikasta sanoa, että me eletään nyt totuuden jälkeisessä ajassa, mutta päinvastoin me eletään nyt ajassa, jossa ei ole enää sitä yhtä ainoata totuutta, vaan jokaisella on mahdollisuus, vapaus ottaa selville, mitä maailmassa todella tapahtuu. Eihän sitä, vielä kun mä olin pieni, ei ollut televisiota, oli yksi radiokanava. Isälle tuli kokonaista 2 lehteä, koska se oli lehtimies ja koulun opettaja. Mutta se oli äärimmäisen vähän, mitä saattoi kukaan tavallinen ihminen hankkia tietoa maailmasta, myöskin vähän, mitä hän siihen pystyi vaikuttamaan, puhumattakaan, jos mennään viime vuosisadalle tai vielä kauemmas. Se on myöskin, millä tämä meidän vapaus, hyvinvointi, tämä vaurauden kasvu näkyy, se, että meidän vapaus on kasvanut, eikä meillä ole myöskään enää pakko uskoa siihen yhteen ja ainoa aatteeseen muualla kuin jossakin Pohjois-Koreassa. Että se tietenkin se aiheuttaa hankaluuksia. Puolueet ei koskaan tiedä, että mitä ne nyt tekisi, kun käyrät heittelee ylös ja alas.
eikö me enää saadakaan kaikkia marssimaan isänmaan puolesta, tai kaikkia menemään sunnuntaisin kirkkoon, tai kaikkea sitä tai kaikkea tätä. Että tämmöinen niin kuin yhden ylhäältä annetun totuuden maailma on mennyt pois. Tietenkin se hankaluttaa jälleen asioita monella tavalla, mutta ennen kaikkea se vapauttaa meitä. Ei ole pakko uskoa siihen, mitä meille kerrotaan. Niin ja taas kerran onhan se positiivinen ongelma kuitenkin loppupeleissä. Ja se, että meidän pitää sitten keskittyä varmaan ratkaisuihin, jotka on niin kuin informaation niin kuin analysoiminen tai lähdekriittisyys ja näiden asioiden opettamiseen, mutta onhan se kaikkien voitto, jos informaatio on saatavilla vapaammin. Ja jos se, että me eletään tämmöisessä väärien faktojen ajassa, voi kertoa jo siitä, että siis se on vähän samanlainen ilmiö kuin musta, kun tuntuu, että joku poliisiväkivalta USA:ssa, että niin kuin, tätä on aina ollut, mutta nyt me voidaan kameroiden kautta me tiedetään näistä. Ja sama asia väärien faktojen kanssa, että ihan varmasti tätä on aina ollut, propaganda on aina ollut, varmaan enemmän kuin ennen. Vihdoin meillä on työkalut niiden havaitsemiseen. Vihdoin me huomataan, että hei, täällä on väärää faktaa aika paljon, meidän pitää korjata tätä pois. Kyllä, joo. Tästä nyt tietenkin tästä tulee helposti luiskadetaan siihen vaihtoehtomediaan ja fake newsiin ja muihin vastaaviin Donald Trumpista sitten jotakin MV-lehden hörhöihin. Niin. Mutta se tärkeämpi siinä, mikä me on saavutettu, on todellakin se, että Muutamalla näpäytyksellä kaikki maailman tieto, se todellinen tieto, tarkistettu puolueeton tieto on siellä meidän saavutettavissa, joka antaa meille ihan erinäköisen vastuun myöskin. Jos ajattelet, että 1800-luvun joku tuolla suomalainen, ei sillä oikein vastuuta mitään, ei se saanut äänestää, ei se tiennyt maailmasta mitään. Vielä mun vanhempien sukupolvi saattoi vedota, no eihän me nyt tiedetty, mitä se Hitler oikeasti teki. Emme oikeasti tiedetty, mitä siellä Stalinin Neuvostoliitossa tapahtui ja niin edelleen ja niin edelleen. Nyt me ei voida enää vedota tietämättömyyteen ja ainoastaan laiskuuteen, että enpä nyt välittänyt ottaa asioista selvää, joka on välttämätön lähtökohta, jos haluaa todella toimia paremman maailman, paremman tulevaisuuden puolesta. Kyllä. Mä haluaisin ottaa vielä tuossa vähän aikaa sitten, kun Isak puhuu siitä, että kaikki menee niin nopeasti ja asiat sujahtaa ohi ja meillä ei ole semmoista selkeää, me ei ymmärretä sitä aikaa, missä me eletään välttämättä, niin onko se riski, että meiltä on katoamassa identiteetit niin kuin yksittäisenä ihmisenä, me ei saada kiinni mistään ja me eletään vahvasti myös niin kuin somessa ja vastaavissa, niin onko se riski, että me menetetään meidän identiteetti, joka ainakin mun mielestä ja monen muunkin mielestä on yksi ehkä arvokkaampia asioita, mitä yksittäisellä ihmisellä loppupeleissä oman kehityksen kannalta, niin mitä se omistaa. No se riippuu aika paljon siitä, mitä sillä identiteetillä tarkoitetaan. Että, mä sanoisin sillä lailla, että meidän pitäisi saavuttaa tämmöinen niin kuin globaalinen identiteetti. Juuri se, että me ollaan kaikki samanarvoisina samassa veneessä tai paremminkin samalla planeetalla. Että on mitä tämmöinen edelleenkin ihan erittäin lukukelpoinen kirja Pekka Kuusen, tämä ihmisen maailma tuolta, onko se jo 30 vuoden takaa, taikka sitä, mutta toinen konkari Eli Alenius, joka 90-vuotiaana vieläkin kirjoittaa kirjoja. Pekka Kuusi puhui lajikumppanuudesta, Eli Alenius planeetarismista, tarkoittaa vähän tätä samaa, että se ainoa, ei ainoa mahdollinen, mutta ainoa järkevä, ainoa parempaa tulevaisuutta rakentava identiteetti on juuri tämä tämmöinen globaalinen identiteetti. Mikä tietenkin on monelle kauhistus, että sitä joitakin mielestä semmoiset pitäisi viedä saunan taakse sitten isänmaan pettureina ammuttavaksi, niin kuin hyvin tiedätte. Mutta meidän ongelmamme, meidän haasteemme, ei ne rajoitu Suomeen. Suomi on pienen pieni. Jokaista suomalaista kohde on 1500 muuta maailman asukasta. Suomi menee ihan sinne, minne maailmakin menee. Jos me takerrutaan siihen suomalaiseen identiteettiin, jota kyllä jos sen kummemmin olemassakaan oikeastaan, kun ruvetaan tarkkaan katsoa. Suomalainen identiteetti, noutopitsat, kebabit, jääkiekko ja kaikki muu tämmöinen perinne suomalainen juttu. Niin jos me takerrutaan vaan siihen suomalaiseen identiteettiin, suomalaisena olemiseen, niin kyllä meidän silloin huonosti käy. Parhaassa tapauksessa maailma rakentaa sen muuri ympärillä ja unohtaa, että siellä sisäpuolella on ketään. Missä vaiheessa kansallisvaltiot tulee menettämään merkityksensä? No toivottavasti mahdollisimman nopeasti. Mahdollisimman nopeasti, ensi viikolla. Niin. Jos mä oon isänmaanpetturi toivoissaan, että Suomi menettää kansallisen identiteettinsä ja itsemääräämisoikeutensa, niin minusta ne, jotka on eri mieltä, ovat sitten maailmanpettureita. Pitää se aika kääntää enemmän. Koska tämä on myöskin se itsenäisten kansallisvaltioiden Eurooppa. Eikö tämä porukka ole lukenut historiaa yhtään? Siellä se itsenäisten kansallisvaltioiden Eurooppa melskas vuosisadasta ja tuhannesta toiseen. Ja mitä siitä tuli? Aina vaan uusia ja uusia sotia. Siksi se EUkin perustettiin juuri, että päästäisiin eroon siitä. Ainakin rajoitetussa määrin. Kyllä.
Ja eihän se sitä tarkoita, että meistä täytyy tulla ruotsalaisia tai venäläisiä, vaan yksinkertaisesti sitä, että me ymmärretään tämä vastuumme ja mahdollisuutemme laajemmalta kantilta kuin tähän saakka. Kyllä. Jos vähän vaihdetaan kulmaa keskusteluun ja pysytään kuitenkin tulevaisuudessa vielä, mutta paljon puhutaan niin kuin asioista, mitä fysiikassa tai lääketieteessä tai muualla ei ole pysty ratkaisemaan. Fysiikassa on tämmöisiä klassisia esimerkkejä, on esimerkiksi aika, ja sitten puhutaan nykyään paljon siitä, että on monia maailmankaikkeuksia, tämän tyyppisiä isoja kysymyksiä, niin mitkä tämmöiset kysymykset sun mielestä on, mitä me voitaisiin esimerkiksi nyt mun ja Iisakin elinaikana vielä ratkaista, eli ollaan nyt optimistisia, että niin kuin elinikä pitenee aika paljon. 40-50 mulle. Että semmoinen niin 100 vuoden sisällä, niin mitkä on tämmöiset niin aidot ihmisiä askarruttavat kysymykset? Tämä taas voidaan nyt, niin kuin, ei tarvitse ennustaa, mutta voi vähän spekuloida ja niin kuin, onko ratkaistavissa? Vai voiko se olla, että nämä jotkut kysymykset on todellakin vain ikuisia kysymyksiä? Mua kiehtoo se kysymys, että meidät on tehty just niin fiksuiksi, että me pystytään ymmärtämään kaikki vaikeat kysymykset ja just niin tyhmiksi, että me ei pystytä ikinä ratkaisemaan niitä. Se on yksi mahdollisuus kyllä. Ehkä semmoinen vaikein kysymys tai yksi vaikeimmasta päästä, mitä mä voin kuvitella, mitä me nyt yritetään vähitellen alkaa purkaa, mutta edistys on ollut aika pientä, on tämä ihmisen aivotoiminta, tietoisuus, se kummallinen tunne, että me ollaan täällä olemassa, että tämä ei ole vaan jotakin hienoa simulaatiota, tai ehkä se on hienoa simulaatio, mutta se menee meille täydestä, eli tämä tietoisuuden hard problem, se kova ongelma, niin kuin nämä tietoisuus- ja aivotutkijat sanovat. Koska ennen kuin se on ratkaistu, en mä usko, että me pystytään todella älykkäitä koneita rakentamaan. Ei voi rakentaa jotakin, jos ei tiedä, mitä on rakentamassa. Niin. Se on ehkä se semmoinen ensimmäisenä mieleen tuleva todella suuri ja meitä koskettava haaste, että opitaanko me ymmärtämään itseämme siltä kantilta, vai onko niin kuin jotkut sitten, tämä on ihan oma lohkonsa näissä, tietoisuuden tutkijoissa, jos sanotaan mysteerikoiksi, jotka on sitä mieltä, että meidän järki ei pysty tajuamaan itsensä. Että se on niin kuin sitten siellä ihmisen kognitio meidän kykyjen ulkopuolella todella ymmärtää itseämme tällä tasolla. Joo. Näin itse uskon näin, mutta ei tässä paljon ole edistytty siinä tämä ihmisen aivotoiminnan todellisessa tajunnan. Aivotoimintaa ymmärretään yhä paremmin neuronitasolla, mutta tämä kummallinen tunne, että miksi tästä putkahtaa esille, minä, vai putkahtaako? Niinpä, just tämä, että onko sillä se agentti niin kuin tapahtumien, tekojen ja ajatuksien takana. Isoja implikaatioita esimerkiksi meidän oikeuskäytäntöön, tähän on isompia kysymyksiä, että jos aivot on pelkkä kausaalinen kone, että sinne tulee inputteja, tulee outputteja, ihan, ja meillä niin kuin tämmöisenä lihamassana tässä välissä ei ole mitään merkitystä näiden niin kuin toteutumisten kannalta, niin mitä se tekee meidän oikeusjärjestelmällä, jos me ollaan vaan, ja meidän elämän halulle. Totta kai Sam Harris on hyvin tämmöinen tyyppi, joka aivotieteilijä, sanoo, että vaikka se olisikin niin, että meillä ei ole vapaata tahtoa tai vapaata tahtoa, niin kyllä se silti voit valita jäädä sinne sohvalle makaamaan, tai ei. Niin. Joo, no tämä on yksi hyvä esimerkki siitä, että kuinka se sitten, kun me joskus ymmärretään, esimerkiksi juuri se, että onko meillä vapaata tahtoa, mä epäilen, että kyse on siinä, että sekä vapaa-sana että tahtosana on huonosti määritelty, että se ei tarkoita mitään, kun sanoo vapaa tahtoa. Niin kuin oikeastaan tämä sohvalle lujuminenkin osoittaa, niin ennen sitä me ehkä ei päästä niin kuin todella eteenpäin sitten siihen seuraavaan vaiheeseen ihmiskunnan kehityksessä, kenties sitten Homo sapiens 2.0 tuunaamisessa, geenimuokkauksen, nanoteknologian, ties millä keinoilla. Niin luuletko sä, että me tullaan, minä ja Vilja, tullaanko me kuolemaan pelkkinä lihakoneina? Tai tuleeko meillä olemaan jotain niin kuin lisäosia? Ja tuleeko meidän tietoisuus olemaan jossain niin kuin tietokoneessa, kun me kuollaan, näin fyysinen kroppa kuolee? No mä veikkaan, että se on siinä ja siinä. Vähän epäilen, että ei. Että kyllä. Musta tuntuu, että niin se, siinä se on kuitenkin se on niin hankala se juuri se, niin se tekoälyn ja muun haaste, että 100 vuoden mittakaavassa mä uskon, että me pystytään, niin kuin tämä yritetään Mark Zuckerberg ja Priscilla Chanin säätiö, niin pyrkii, että me pystytään parantamaan kaikki taudit. Mutta osantaanko me parantamisen lisäksi parannella ihmistä niin, että ollaan niin merkittävästi sitten tunteiltamme, aivotoiminnaltamme, inhimillisyydeltämme, mitä sitten onkaan parempia, niin ehkä 100 vuotta on siihen vielä vähän lyhyt aikaskaala.
Okei, paljon vitamiineja. Tässä taas huomaatte, että tämä on oikeasti pessimisti. Kyllä. Niin. Onko mitään chassia, että meillä täytyy 100 vuotta? Se on se toinen kysymys sitten tämän jälkeen. No sanotaan sillä lailla, on tässä vähän tavallistakin sekavammassa tilassa, koska vaimon tytär kiukutettiin eilen illalla sairaalaan. Mm. Se keisarileikkauksella synnytettiin pikku Pirjo sieltä, toinen lapsen lapsi. Okay. Ja on täysin varma, että pikku Pirjo tulee elämään ainakin 100-vuotiaaksi, jos ei nyt ikuisesti. Okay. Mutta vähän sitä välinputoja vaihdetta ikävä sanoa. Itse, että mä synnytti jo niin kuin vähän liian aikaisin. Niin. Mutta sitten pitää vailla tarpeeksi terveellisesti. Mutta voitaisiin tulla korkkaan keskikaljat mun hautakivelle ja 100-vuotiaat jää ilmoittaa, että kutti. Olit väärässä. Niin. Kyllä. Joo, ja me tehdään nyt ainakin tässä, jos nyt tässä tullut tämmöinen oman terveyden parantamisen innostus viime aikoina. Että jos vaan niin kuin pystyisi puskemaan semmoiseen tiettyyn pisteeseen, että teknologia tulee, koska se niin kuin sanoit, se on varmaan siinä ihan rajamailla, pystytäänkö me ikinä ratkaisemaan nämä asiat. Ja sitten mitä se ikuisesti eläminen voisi tarkoittaa, onko se, että joo, sun kehotuskin jää, mutta ellei sitä pystytä nuorentaa koko ajan, se on totta kai ihan reaali mahdollisuus kuitenkin. Vai onko se sitten, että mä itse näen sen epätodennäköisempänä sen, että me 100 vuoden sisällä pystytään elämään tietokoneen sisällä ja olemaan tietoisia. Että me niin kuin ratkaistaisiin tietoisuus ja pystyttäisiin tekemään niin kuin jonkinlainen koko aivoemulaatio tai jotain, koska se aivot on niin monimutkaiset. Se on niin kuin yksi, siis mehän nyt jo tiedetään monia eri tapoja saavuttaa kuolemattomuus. Yksi on juuri se, että pystytään sitten ne tietokoneisiin tallentaa se ja lataa sieltä. Toinen on se, että opitaan, samoin kuin me osataan nyt jo elimiä korvata, kohta niin kuin kasvattaa sitten jossakin ravintolijuoksessa itsellemme uusia sormia ja korvia ja niin edelleen. Siinä ollaan jo hyvin pitkällä. Niin, että osataan sitten myöskin laittaa uudet aivot, jonne sitten saadaan siirrettyä, että vanhojen toiminta, kun vanhat neuronit ja muut alkaa kerta kaikkiaan liikaa rapistumaan. Toinen tapa saavuttaa se kuolemattomuus. Mutta en mä usko, että se on niinku niitä hankalimpia ongelmia, mitä me tullaan kohtaamaan. Se sitten on ihan eri asia, että onko se kuinkakin himmeä idea sitten elää loputtomiin. Se on, sehän oli jo antiikissa, että kun jumalat halusi oikein rangaista, niin ne teki ihmisestä kuolemattomia. Sisyfus, joo, kyllä. Kyllä. Joo, ja se on taas täysin oma keskustelunsa se, että halutaanko me ylipäätänsä elää ikuisesti ja mitä implikaatioita sillä on monestakin näkökulmasta, ihmissuuden näkökulmasta ja niin kuin ihan omastakin niin kuin mielenterveysnäkökulmasta. Mutta se on taas sillä lailla mukava, kun mä annan tätä pitkää tähtäätä korostaa, että jos me nyt hypätään, ei meidän nyt tässä tarvitse huolestua kuolemattomuudesta ja mitä se tarkoittaisi vaikka työmarkkinoihin tai eläkemaksuihin ja muihin, mutta hypätään 100 vuotta eteenpäin, jos tämä jatkuu edelleen, niin silloin se voi olla täysin realistinen ja silloin voidaan ruveta pohtimaan, että mitäs me nyt tämän kanssa tehdään. Maailma me aina aliarvioidaan tulevaisuutta. Me ei koskaan uskota, mitä kaikkea se tarjoaa. Sen näkee helposti, jos nythän on näitä mukavia digiarkistoja ja muita, joista voi lukea sitten vaikkapa jostakin mun syntymäajolta ennusteltiin vuotta 2000, niin ei siinä voi muuta kuin nauraa huvittuneen. Mitä sä muistat sun nuoruudesta, tai tiedä, jos niin kuin meidän ikäisenä, kun sä olet meidän ikäinen, niin miltä sä luulet, että niin kuin 2017 näyttäisi, tai 2010-luku, 2000-luku? Mä luulen, että kyllä silloin, kun jotka haaveilivat, että silloin oli kaikki niin hyvästi ja tehtiin hyvää musiikkia ja niin edelleen ja muuta vastaavaa. Mutta mä luulen, että jos me mennään sitten tuommoinen 50 vuotta eteenpäin, 40 vuotta eteenpäin, tuonne vaikka vuosisadan puoleen väliin, niin Suomessakin on sitten se elintaso noussut niin paljon, että jos ne aikakoneella saataisiin hyppäätettyä tähän vuoteen 2017, ne kattelisi ympärille, että kylläpä täällä surkeasti ihmiset eli. Kyllä. Mutta tämä on todettu ongelma esimerkiksi tekoälykeskustelussa, niin semmoinen kuin Teslerin teoreema tai englanniksi Tesler's theorem, niin se sanoo, että tekoäly on kaikki, mitä ei ole vielä tehty. Ja esimerkiksi älypuhelin on esimerkki tästä, että sehän on kuitenkin tekoälyä ihan niin kuin sanan varsinaisessa mittakaavassa. Se on meidän jatke jo nyt, ja me käytetään sitä osana meitä. Monellakin tapaa, paitsi sulla on sun Nokia, ja sä oot tehnyt vastavirtaan mennyt, mikä on ihan tervettä, mutta meillä on tapa niin kuin koko ajan jotenkin aliarvioida tätä. Ja myöskään me ei huomata, kun me eletään siinä ajassa, miten paljon asiat koko ajan kehittyy. Se onko se, niin kuin se uudet ihmeet muutamassa vuodessa tai kuukaudessa, ne unohtuu täysin, ja sitten ei enää muistakaan. Munkin täytyy oikein niin kuin
lipistää itseen, että mä muistan, että mä suurimman osan tästä tutkijan urastani mä oon kirjoitellut kirjeitä, joskus jopa lähettänyt telefaksia, kun on ollut oikein kiire, ja sitten odotellut viikon paljon, että sieltä on sitten Australiasta tai Jenkkilästä on työtoverit vastanneet, ja sitten taas toinen kirjeenvaihto. Ja mitä me tehtiin, kun meillä oli niin kuin tämä sähköpostit ja muut vastaavat? Niin. Mäkään enää osaa, vaikka se on pari 30 vuotta takana päin, niin mulla on todella vaikeaa enää muistaa sitä. Ja, mutta tämä on just tätä. Onko sulla muuten minkälainen aikataulu? Me voidaan jatkaa. Ai niin. Tämä on erittäin hauskaa ja tähän se ei huomaa, että mä oletan, että aika on mennyt jo jonkin verran. 50 minuuttia. Minkälainen aikataulu sulla on? Ei mulla tässä, me tuota päästään 6:00 vasta katsoa tätä pikkupirioodia. Okay. Ei ole mitään hengeä. No, onneksi olkoon. Joo, nyt tällä vielä epävirallisesti tässä, mutta onneksi olkoon tosiaan. Jatketaan sitten vielä hetki kaikin mokomin. Joo, mitä? Hetkinen. Joo. Mitä ihmiset, tästä on ihan avoin kysymys, mitä tästä tulee, mutta mitä ihmiset ei keskimäärin tee tarpeeksi? Ota asioista selvää. Joo. Yksi. Toinen, että ne eivät tarpeeksi pidä hauskaa. Mä en nyt tarkoita sitä, että pitäisi mun aivotonta crazy-bailausta harrastamaan tuonne Espoon puistoon, mutta se, että sanotaan vaikkapa näin. Kun mä tuolla istun vaikka ratikassa tai kuulen kaupungilla ja muulla, mä ihmettelen, että mikä näitä ihmisiä vaivaa. Kaikki kulkee niin kuin naama mutrussa, niin kuin isä tai koira olisi justiin kuollut. Ja ei ole yhtään sen näköistä, niin olisi mitään lystiä. Ja kuitenkin se olisi ihmeellinen maailma ympärillä, kaiken näköistä hauskoja ajatuksia ja niin edelleen. Musta tuntuu, että ehkä se on tätä luterilaista työetikkaa, että täällä kuuluu vaan surkeina raataa ja muuta, ja kaikki semmoinen hauskanpito on pahasta. Tähän itse asiassa on näitä onnellisuustutkijoita ja muita, että mikä on niin kuin se, että millä tavalla ihminen voi tehdä itsestään onnellisemman. Niin kyllä se ykkösvastausta ainakin lähellä sitä kärkeä on juuri se, että pitää tehdä asioita, joista tykkää, ja jotka tuntuu hauskalta. Niin. Ja no, mulla se on tiedon hankkiminen, ymmärtäminen, kaikki tämmöinen uteliaisuus on niin kuin melkein se ykkönen, mutta yhtä kuin voi olla sitten kulttuuria, taidetta, urheiluharrastusta, mitä tahansa, semmoista, joka saa niin kuin muistuttaa jatkuvasti siitä, että ei tämä elämä ole mikään ikävä velvollisuus, vaan tämä on lystiä. Tuleeko tämä ole helpompaa tulevaisuudessa, jos me ei tarvitse tehdä töitä ja tässä on puhuttu, tämäkin on tehty hirveästi ongelmaksi, että jos meillä on töitä, niin meillä on identiteettiä ja me ei pystytä määrittelemään itseämme. Ja tähän lisän vielä, koska tämä liittyy oleellisesti tähän. Eli siis jos katsoo just onnellisuustutkijoita ja mikä tekee ihmisen pitkällä tähtäimellä onnelliseksi, niin se on yleensä jonkinnäköinen kehittyminen, jonkinnäköinen tämmöinen vastoinkäymistä ylitse pääseminen, jonkinlainen tämmöinen onnistuminen jossain haastavassa tehtävässä. Tämmöiset niin kuin helpot palkitsemisjärjestelmänsä tökkimiset, tämmöiset niin kuin nopeat älypuhelinjutut, että niin kuin katsotaan hetkellisesti, kuinka monta tykkäystä on tullut, sitten saadaan se hetken mielihyvä, ja sitten taas vaivutaan siihen niin kuin kaipuuseen, että tulisipa niitä tykkäyksiä. Tämmöistä niin kuin nopeata mielihyvää. Niin ollaanko me menossa semmoiseen suuntaan, missä tämmöinen niin kuin pitkäjänteinen onnellisuus tai tämmöinen niin kuin, onko se saviteltavissa? Onko se mahdollista? No siis tietenkin, kun me ollaan jälleen, kun me ollaan kolmansia simpansseja, samalla kuin simpanssikin hakee niitä kiksejä sitten, niin kuin tutkijat tietävät, niin että semmoista niin kuin lyhytaikaista tyydytyksen tunnetta ja muuta, niin kyllähän meillä aina on se taipumus, mutta niin kuin jokainen tietää, niin se käy aika tylsäksi ja siinä sitten se koko ajan se kynnys nousee. Kaikkein selvimmin näkyy tietenkin kaikissa huumeissa ja muissa, että ei enää riitäkään se, mikä riitti aikaisemmin, aina pitäisi vaan useammin ja pikaisemmin saada se seuraava kiksi. Et siinä mielessä tämmöinen niin kuin hidas, pitkäjänteinen toiminta, mitä se sitten tarkoittaakaan, sen onnellisuuden, tyytyväisyyden hakeminen, vaikkapa sillä lailla, että kehittää itseään, on tietysti se keino, mitä meidän pitäisi kaikkien pyrkiä viljelemään. Mutta toisaalta myöskin, kun tässä semmoinen, mitä voi vielä lisätä, että sitten näitä onnellisuustutkijoita ja muita, kun kysellään, niin vauraissa maissa ihmiset on keskimäärin onnellisempia kuin köyhissä maissa. Rikkaat ihmiset on keskimäärin onnellisempia kuin köyhät ihmiset. Siinä on vielä ihan sama niin kuin riippuvuus siitä maallisesta mammonasta ja subjektiivisesta onnellisuudesta. Eli myöskin tämä vaurauden kasvu, eli nyt siihen tulevaisuuteen tulle, niin se
tekee meistä onnellisempia. Tämä näkyy näissä onnellisuustutkimuksissa, mitä on vuosikymmeniä jo tehty. Siinä on tietenkin sinun hajontaa, mutta keskimäärin maailman ihmisten onnellisuus on lisääntynyt vaurauden lisääntyessä, koska vauraus antaa meille vapautta. Onni on myöskin sitä, että voi olla vapaa huolista, peloista, pakosta ja niin edelleen. Kyllä. Se ei ole välttämättä ehto, mutta koska harva meistä on Dalai Lama, niin kyllä se meille useimmille sitten pikkuinen mukavuus ja vapaus valinnanvara niin lisää myöskin sitä onnellisuutta. Niin. Siinä vaan pitää olla varolla, ettei jää sitten siihen koukkuun, mikä se koukku, niihin lukemattomiin koukkuihin, jossa sitä aina vaan etsii sitä pientä onnikiksiä. Ehkä se koukku on vähän tämmöinen lyhytnäköinen länsimainen näkemys, koska onhan se, että ylipäätään älypuhelimia on tai se teknologia, se vauraus, joka mahdollistaa ne, niin sehän on se, joka on se hyvän tekijä sillä taustalla. Kyllähän sitä on, että mä en oikein tiedä, mitä mindfulness, joka tuli. Mä oon niin kuin vanha kaapit sen buddhalainen ollut pienestä pitäen, että sehän on sitä buddhalaista, kyllä sitä muuallakin, myöskin kristiuskoista, mutta vastaavaa meditaatiota, joka tekee hyvää. Ei sitä tarvitse olla sillä, että pistää valkoisen kaavun päälle ja mutisee taikka tuijottaa seinää. Mutta se, että se juuri irrottaa siitä hetkestä, siitä hetkellisistä kikseistä ja auttaa niin kuin avaamaan sitten näitä mielen lokeroita niin kuin tälle maailmalle. Mä oon käynyt kurssin, puolipakotettuna ei, mutta mä kävin mindfulness-kurssin ja huomasin kyllä hyödyt. Ja paljon puhutaan myös totta kai meditaatiosta ja joogasta tämmöisenä vastapainona moneen asiaan. Mä haluin tuoda yksi tämmöinen mun lempipuheenaihe vielä tähän jaksoon, josta äiti aina sanoi, että ei saa puhua ääneen, koska ihmiset pitää hulluna. Mutta joko tässä epäsuorasti tuli esille, niin me otetaan se kyllä, niin haluttiin puhua simulaatioteoriasta vähän, ja sen voi varmaan käsittää monella tavalla, mutta jos me määritellään se, että se on se ajatus siitä, että nimensä mukaisesti niin tämä kaikki, missä me eletään, niin voi olla vain simulaatiota ja meidän kuvitelmaa, tai ei edes meidän kuvitelmaa, vaan me ollaan vain osa niin kuin laajempaa simulaatiota, mihin me ei pystytä vaikuttamaan, ja me ollaan jonkun kolmasluokkalaisen tiedeprojekti jossain toisella planeetalla. Haluatko sä vähän avata, niin kuin, että mitä tämä on sille niin kuin taas simppelin termein, että mikä tämä ajatus eli on? Aika moni on varmaan nähnyt nämä Matrix-elokuvat, taikka sitten oli tämä Truman Show, jossa sitten nämä henkilöt elävätkin tämmöisessä lumetodellisuudessa, virtuaalitodellisuudessa, taikka ihan vaan studioon rakennetuissa kulisseissa, jossa on näyttelijöitä. Tämä on hyvin vanha ajatus, että se todellisuus ei olekaan sitä, mitä me kuvitellaan se olevan. Tämä menee tuonne Platonin ja luolavertaukset, että me nähdään vain ne häilyvät varjot seinällä ja kuvitellaan, että se on se sitten, mistä maailmassa on todella kysymys. Kristinuskossakin on se, että yksi aina välillä esiin putkahtava ajatus, että tämä maailma on vain Jumalan unta, että me ollaan niin kuin Jumalan unen näköä. Nyt tässä on tämmöinen niin kuin sitten tietokonenörttiä ja transhumanistien uusi versio on se, että me eletäänkin tietokonesimulaatiossa, joka on sitten jonkun avaruuden supersimulaatiosta rakentanut sitten läppäriinsä tämmöisen jonkun kivan tietokonepeli. Me ollaan sitten ehkä joku versio 5.2, jota myydään sitten kovalla hinnalla alienin joulumarkkinoilla sitten kaikille junnuille pelattavaksi. Ja sitten siellä kattoo innoissaan tuolta viidennestä ulottuvuudesta, mitä me täällä tehdään. Kuulostaa tietenkin hassulta skifiltä tällä, mutta kyllä sitä vakavissa on ajateltu. Esimerkiksi tämmöinen Nick Bostrom, arvostettu filosofi ja näitä transhumanistiguruja, joka on muun muassa hyvin paljon tutkinut sitten näitä todellisia vaaroja ja uhkia, mikä ihmiskuntaa odottaa, joille pitäisi tehdä jotain, josta aikaisemmin jo puhuttiin. Muistaakseni hän oli sitä mieltä, että on äärimmäisen todennäköistä, että me todella eletään simulaatiossa. No, mä en usko hänen argumentteihin, se on kyllä lukenut ja perehtynyt niihin. Mutta toisaalta voisi sanoa, että tämä on vähän samanlainen juttu, jos me eletään Jumala unessa, niin so what? Tuskin me Jumalalle mitään mahdetaan. Jos me eletään superälyn tietokonesimulaatiossa, niin so what? Kun ei se missään näy, missään tunnu, eikä sille mitään mahdeta, niin se on vähän semmoinen niin kuin tyhjä. Se on niin kuin nolla hypoteesi, niin, joka ei vaikuta mitään eikä selitä mitään. Niin sehän ei muuta oikeastaan mitään. Se saattaa muuttaa hieman niin kuin teologisia kysymyksiä, saattaa antaa enemmän tilaa niin kuin tämmöisille Jumalan olemassaololle ja tai jonkin tyyppisen
se antaa niin kuin, se saattaa luoda uudestaan niin kuin tämän keskustelun, mutta yksittäiselle ihmisellähän se ei oikeastaan muuta yhtään mitään, koska niin kuin todettiin jo, niin vapaa ja tahto, väärin määriteltyjä termejä ja meillä on tietynlainen vapaa tahto, onko se sitten oikea vai ei. Mm. Niin ainakin niin kauan kuin me itse uskotaan, että mä voin nyt tehdä just mitä mä haluan tällä hetkellä, niin eikö se riitä? Niin, se voisi sanoa samalla lailla näistä simulaatioista. Se on nyt, itse asiassa musta tuntuu, että aika harva tämmöinen ollut tämmöinen niin kuin nimenomaan nuoremman väen haastattelua tai muuta sitten lehtiin tai muualla, jossa se ei olisi pulpahtanut esiin. Että se selvästi on jollakin lailla siellä sitten valveutuneen nuoremman väestön taustalla tämä. Ehkä se on just sen vuoksi, se on niin tätä nykyaikaa, se on tietokone, että se on virtuaalipelimaailmaa ja niin edelleen, joka muutenkin täällä jyrää, niin se on sitten sillä houkutteleva. Niin, mutta se on siinä mielessä hyvä, että se muistuttaa meitä siitä, että kuinka vähän me loppujen lopuksi vielä tiedetään, mitä on semmoisia mahdollisuuksia, jotka joku tuntuu ehkä aivan mahdottomilta, älyttömiltä, mutta joita ei kuitenkaan voi sulkea pois. Ei tämä maailma ja myöskään meidän tietomme maailmasta on vasta kuin alussa. Mutta sä sanoit, että sä et usko Boostromin argumentteihin, niin mitkä on isoimmat vasta-argumentit simulaatioteoriaa vastaan? No mä sanoisin just, että se on niin hankala argumentoida vastaan, kun ei siinä ole mitään, mitä voisi argumentoida. Niin. Siis hän lähtee niin kuin siitä, että katsoo, että jos että joko me tuhoudutaan, tai sitten vaihtoehto on se, että me aletaan rakentaa niitä simulaatioita, se on se lähtökohta, ja sitten tulee tämmöinen todennäköisyysargumentti. Mutta kun niin kuin todettiin, kun se simulaatiohypoteesi, kun ei se oikein pidä mitään sisällään, niin siinä voi tarttua kiinni, jos ei sitä voi todistaa oikeaksi eikä vääräksi, niin se on sitten vähän samalla, niin kuin mä sanoin, että siellä mun jääkaapin takana on näkymätön yksisarvinen, jota ei voi millään tavalla koskaan havaita. Niin tavallaan se ei ole sitten kysymys, mitä me pystytään ratkaisemaan, jolloin sen... Niin. Sitä paitsi täytyy muistaa, että Boostrom on filosofi. Kuka teistä ostaisi filosofilta käytetyn auton? En ostaisi. Mä ja Isak on puolittainen jo puolivalmis filosofi, enkä ostaisi häneltä kyllä käytettyä autoa. En ostaisi tätä niin mitään. eikä mä pysty edes ostamaan autoa, koska jos mun tulee filosofi, niin sekin on se. Mutta Carl Sagan sanoi Play Blue Dot -puheessaan, että maapallo on se, missä me, where we make our stand. Maapallo on ainoa paikka, mihin me ollaan tähän asti, mitä me ollaan tähän asti pysty kutsumaan meidän kodiksi. Ja näin varmaan tulee olemaan lähitulevaisuudessakin. Mä tiedän, että sä vielä elinaikaa haluaisit nähdä, että me laskeudutaan Marsiin, mikä varmasti tuleekin. Ei ole mitenkään epätodennäköistä. Mutta vedonlyönti on menossa. Onko? Onko sillä oikeasti menossa? Jari Mäkinen, niin kuin Suomen paras avaruusasiantuntija, se väitti, että me ollaan Marsissa 2030, ja mä sanoin, että äitis on. Sitten me luotiin satoilla tuurpullosta vetoa. Että tietenkin mä toivon häviäminen niitä vedot, mä ehdin vielä nähdä ihmiset Marsissa, mutta mun mielestä se on vähän liian optimistinen aikaskaala. Okei. Okay. Mutta niin kuin varmaan tiedätte, tämähän tämä Elon Musk haluaa mennä Marsiin just sen vuoksi, että hän haluaa, että siellä vuosisadan loppuun mennessä on sitten jo miljoona ihmisen siirtokunta. Hmm. Onko tämä todennäköistä? Tai onko tämä semmoista, mihin ihmiskunnan pitäisi keskittyä pitkällä tähtäimellä? Tai onko maapallo vielä se, mihin pitäisi pääasiallisesti keskittyä? Kyllä, ja kyllähän tietysti ei me, niin kuin moni ymmärtää väärin, että me ollaan menossa avaruuteen ja Marsiin sen vuoksi, että jätetään niin kuin tämä tuhottu maapallo taaksemme, niin kuin jossakin skifeissä tapahtuu. Hmm. Ray Bradbury Marsin aikakirjoista lähtien. Ei se ole se tavoite, että me niin kuin, kun on yksi planeetta pilattu, niin mennään pilaan toinen planeetta. Mutta se, että kyllä se on niin kuin väistämätöntä ajan mittaan, koska avaruus on, se on täynnä mahdollisuuksia, se on täynnä raaka-aineita, energiaa, tilaa, myöskin tuolla ihan niin kuin henkisessä mielessä, että niin kuin jenkit sanoo, the final frontier. Mm. Että siellä on sitten ihmiskunnan tulevaisuus kuitenkin. Ei siinä mielessä, että me lähdettäisiin kaikki maapallolta ja mentäisiin Marsiin taikka tähtiin, vaan siinä mielessä, että se on osa meidän perintöä. Se on se pihamaa ja puutarha, joka me nähdään, kun me sieltä peräkamarin ikkunasta vaivaudutaan joskus kurkistaa ulos. Mm. Eihän meidän avaruuteen olla menossa, me ollaan jo siellä. Se on ihan hyvä pointti. Se on niin kuin tuo Konstantin Tsiolkovski toista sataa vuotta sitten, tämä venäläinen suuri avaruusmatkojen pioneeri, ennen kuin meillä oli ensimmäistäkään rakettia, niin sanoi, mitä Arthur C. Clarke on kanssa korostanut ja monet muutkin, että tämä maapallo on ihmiskunnan kehto, mutta eihän kukaan voi kehtoon jäädä koko iäkseen. Niin.
Että se osa meidän aikuistumista on se, että me myöskin otetaan avaruushaltuumme. Aivan samalla tavalla, kun me sieltä savannilta levittiin ympäri maapalloa, nyt me vaan jatketaan sitä prosessia. Mm, no. Se on väistämätöntä, välttämätöntä, muutamista näin, mitä myöhemmin nykähdetään. Kyllä. Tämä on ihan törkeän siistiä. Meillä on yksi kysymys, mitä me aina kysytään. Sä saat taas kysyä se, koska mä en edelläkään muista, miten se muotoillaan. Mä voisin kysyä, joo. Me aloittiin luoda jotain tämmöistä yhtenäisyyttä näihin jaksoihin, niin kuin mä aina totean. Ja me kysytään kaikilta meidän vierailta aina, että mikä on yksi iso ongelma Suomessa tällä hetkellä. Niin mikä on yksi iso ongelma Suomessa tällä hetkellä ja miten sen voisi ratkaista? Se osa totta kai kiinnostavampi kuin itse ongelma. Kun ainoa hauska ärsyttää ja suututtaa ihmisiä, niin vastataan, että biotalous. Siinä mennään mettään, eikä suinkaan kuvannollisessa, vaan aivan konkreettisessa mielessä. Eli ei siinä ole Suomen tulevaisuus. Ei sellutehtaissa, ei biopolttoaineissa, eikä muussakaan. Kyllä se muualta täytyy löytää. Okay. Mistä? Aamen. Aamen. Korkeampaa teknologiaa, jos sitä mettää käytetään, niin sitä pitää sitten käyttää sillä lailla, että se pienentää hiilidioksidipäästöjä toisin kuin nämä biotaloussuunnitelmat. Sitä täytyy käyttää järkevästi korkean teknologian tuotteisiin ja äärimmäisen säästäväisesti, koska jälleen niin kuin pitemmän tähtäimen tavoitehan täytyy olla se, että me pienennetään sitä rasitusta, mitä me luonnolle ja ympäristölle aiheutetaan, eikä suinkaan sitä, että koitetaan rohmuta sieltä enemmän ja enemmän talousmetsiksi tai turvesoiksi tai mitä tahansa. Viljelyspelloiksi. Mikä on taas paradoksi, koska kulutus tuleehan nousemaan tulevaisuudessa paljon. Ja siis se on ihan, ei sitä voi estää, koska jos me halutaan, että hyvinvointia on esim. Afrikassa ja Aasiassa, Etelä-Amerikassa, niin siihen vaaditaan energiaa paljon. Kyllä, tämä on juuri yksi semmoinen harha myöskin, mihin monet sortuu sinällään hyvä tarkoittavat ihmiset, että ajattelee, että jotenkin niin kuin se säästäminen ja muu ja semmoinen on sitten se ratkaisu. No se voi olla niin kuin lyhyen tähtäimen räpiköinti ja turhaa sitä energiakaan vaikka säästetä, mutta pitkällä tähtäimellä, jos ajatellaan sitä tavoitetta 2105 kertaa enemmän vaurautta maailmaan, niin ei se näillä niin kuin näiden Greenpeacea ja muiden hihuleiden tavoilla, että niin kuin vähennetään vaan maailman energiatarvetta, niin ei se millään onnistu. Hmm. Ei millään tehostamisella, säästämisellä, ei millään keinoilla. Lyhyellä tähtäimellä voi olla hyvinkin järkevää, mutta jos katsotaan sillä 100 vuoden tähtäimellä sillä tavoitteella, niin kyllä me tarvitaan lisää. Joo. Ja rutkasti lisää. Esko Valtaja, kiitos. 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 Tämä oli suuri kunnia meille. Tosi hauskaa. Kiitos paljon. Mukava, kun kutsuitte. Kiitos. Ilmaisu kirja tulee ulos. Mikä se nimi oli? Kohti. Otat sen nimen. No niin.